Tunnetko kuvassa olevaa henkilöä? Joo, tää on tää juontaja. Tää on tää ja tota. Kyllä mä tiedän tää Sally, mutta mä en muista ton nimen. Ei. Pakko sanoa, että ei. Oliko se Kai Ruus tai joku tämmönen? Joo, mäkin tiedän noin korvat, mutta en mä kyllä nimeä muista. Se on tää urheilutoimittaja Kunnas. Vai Kannas? Joo, Kai Kunnas. Mä en kyllä muista nimeä. Tai missä yhteydessä mä oon hänet nähnyt. Mitäs veikkaisitte, mitä hän tekee? Mitä? Varmaan tää politiikkaa musta tuntuu. Mitä mieltä olet hänen selostustyylistä? Sanotaan nyt vaikka näin, että ei oo minun mieleen tyylikään. Että on varmasti pätevä kaveri ja innokashan se on kuin mikä, mutta... Siis aivan mahtava. Ihan paras. Itse asiassa varmaan Antero Mertarantaakin parempi. Joskus sanoisin, kun vähän ylipuhumalla. Hän on siis erittäin ammattitaitoinen. Urheilulliset meritit on mitä on, tai että niinku, ei ehkä asiantuntijakommentit ihan niinku siitä terävimmästä päästä, mutta aivan huikea niinku persoona. Sattumoisin käveli eilen tuossa Espalla vastaan ja oli just ton näköinen, että hymyili niinku tuossa yläkuvassakin. Että taitaa olla aika iloinen kaveri ja mun mielestä ihan hauska tyyppi.